Joukkokaupungin meluun kyllästyneitä nuoria päätti muuttaa Utsjoen vanhaan kyläkouluun luonnon rauhaan. Voisit sä laittaa tuon pois? Soitaan vaikka pienoa tai jotain. Ai et sä diggaa mun musiikista? No okei. Okay. Hei, miksi pelaat Andersen, jos sä pelaa Stardew Valleyta? Hei, miksi pelaat Stardew Valleyta, kun sä vaan pelaa Rocket Leagueita? Tuuve Tattinen, Miina Vankinen, Aage Hartikainen.